Hei ja tervetuloa seuraamaan puheenjohtaja Halla-ahon toista kyselytuntia. Hän vastaa siis teidän lähettämiin kysymyksiin, joista osa olen hieman päivittänyt vastaamaan päivän poliittista tilannetta. Mutta lähdetään saman tien liikkeelle ja aluksi hieman vaaleista ja hallituksen edesottamuksista. Kuten tiedämme, niin sote- ja valinnanvapaus hiostavat tällä hetkellä eduskunnassa aika pahasti ja valiokunnista kuuluu hyvinkin ikäviä asioita. Miten itse analysoisit tilannetta? Syntyykö sote- ja maakuntauudistus ja minkälaisilla vaurioilla mahdollisesti? No, tässä täytyy arvioida kahta eri asiaa hiukan erillisesti. Toisaalta sote- ja maakuntauudistuksen sisältöä, jota voidaan kritisoida moneltakin näkökannalta, ja toisaalta sitten valmistelua ja sen aikataulua. Nyt näyttää siltä, että se aikataulu, joka on määritelty sote- ja maakuntalakien hyväksymiselle ja maakuntavaalien järjestämiselle, palvelee lähinnä kokoomuksen ja keskustan puoluepoliittisia intressejä. Mehän tiedämme, että tällä hallituskaudella hallitus on joutunut vetämään takaisin useita omia lakiesityksiään, joko siksi, että ne ovat herättäneet vastarintaa puolueiden sisällä tai ne ovat osoittautuneet niin huonosti valmistelluksi, että niitä ei ole voitu viedä eteenpäin. Maakunta- ja sote-uudistus ovat keskustan ja kokoomuksen tärkeimpiä hankkeita tällä vaalikaudella ja nämä puolueet aivan varmasti haluavat saada nämä hankkeet toteutettua ennen seuraavia eduskuntavaaleja, jotta niillä on jotain todistuksena onnistumisestaan ja aikaansaavuudestaan. Valitettavasti vaalisykli johtaa siihen, että lainsäädäntötyölle ei anneta sitä aikaa, joka siihen tarvittaisiin, jotta laeista saataisiin mahdollisimman hyviä, jotta virheitä ei tarvitsisi korjailla jälkikäteen. Mutta no, tämä on tietysti asia, jonka kanssa jossain määrin joudutaan elämään, mutta samalla täytyy muistaa, että sote- ja maakuntauudistuksessa on kyse historiallisen mittaluokan uudistuksesta myös taloudellisilta vaikutuksiltaan ja ennen kaikkea tietenkin ihan tavallista ihmistä koskettavien terveyspalvelujen kannalta. Ja on paitsi, niin kuin joku on sanonut, häpeällistä, niin myös vaarallista, että lakeja yritetään runnoa läpi epärealistisella aikataululla. Mainitsit vaaleista. Voisitko arvioida jonkinlaisia eduskuntavaalien ydinteemoja? Mistä puolueet puhuvat? Mistä perussuomalaiset puhuvat? Luulen, että puolueet tulevat jossain määrin puhumaan eri asioista. Sosiaalidemokraatit ovat selkeästi lähteneet kalastelemaan eläkeläisten ääniä, mikä on tavallaan ymmärrettävää senkin takia, että sosiaalidemokraattien äänestäjäkunta on varsin iäkästä. Mutta minun mielestäni on erittäin harmillista ja vähemmän kunniallista se, että Antti Rinne antaa eläkeläisille lupauksia, josta hän itsekin tietää, että ne eivät ole toteuttamiskelpoisia. Olen itse verrannut näitä eläkeläispuheita sellaiseen nigerialaishuijaukseen, että kaikki tavallaan, ainakin asiaa mietittyen, tietävät, että sosiaalidemokraatit eivät tule korottamaan kenenkään eläkkeitä vaalien jälkeen, mutta tämä tarjous on silti niin houkutteleva ja miellyttävän kuuloinen, että osa äänestäjistä saattaa siihen tarttua. Perussuomalaisten osalta me tiedämme sen, mitkä ovat meidän äänestäjiemme prioriteettilistan kärjessä. Suomalainen työ ja siihen liittyen suomalaisen yrittämisen edellytykset, Eurooppa-politiikka, ylipäätään kansalliseen suvereniteettiin liittyvät kysymykset ja maahanmuuttopolitiikka. Meitä perussuomalaisiahan arvostellaan usein siitä, että me puhumme vääristä asioista. Esimerkiksi, että pitäisi puhua vähemmän maahanmuutosta ja enemmän tavallista ihmistä koskettavista teemoista, pehmeistä teemoista, terveydenhuollosta, koulusta, eläkkeistä, asumisesta. Mutta tämä jako on keinotekoinen, koska huono maahanmuuttopolitiikka, se ei synnytä muilla sektoreilla olevia ongelmia, mutta se pahentaa niitä ja se kuormittaa julkista taloutta ja näin ollen vahingoittaa julkisen vallan kykyä tuottaa niitä hyviä asioita, joita me kaikki arvostamme suomalaisessa yhteiskunnassa. Sanoisin, että nämä teemat ja niihin liittyvät esimerkiksi sosiaali- ja
siis sote-sektorin ongelmat, eläkeasiat, työmarkkina-asiat ovat perussuomalaisten kärkiteemoja myös seuraavissa vaaleissa. Suomi eroaa siinä suhteessa, on eronnut jo muutaman vuoden ajan useimmista Länsi-Euroopan maista, että meillä edelleen kaikki muut puolueet, paitsi perussuomalaiset, teeskentelevät ja kertovat äänestäjille, että kansainvaellus ja maahanmuutto eivät olisi merkittäviä teemoja. Ne ovat olleet aivan ratkaisevia teemoja esimerkiksi Saksan vaaleissa, Itävallan vaaleissa, monien muiden maiden vaaleissa ja ne tulevat olemaan sitä myös Ruotsissa ensi syksyn valtiopäivävaaleissa. On huolestuttavaa, että teema tuntuu olevan liian vaikea muille puolueille, koska ne pelkäävät liberaalin ja äänekkään vähemmistön närkästymistä. Tämä on Suomen kannalta huono asia ja perussuomalaisten velvollisuus on pitää sitäkin teemaa esillä. Kyllä. Petteri Orpo lausui aiemmin tällä viikolla, että nimenomaan perussuomalaisten tiukka maahanmuuttolinja on este yhteiselle hallitustaipaleelle. Toisaalta kokoomusta ei taida erottaa vihreistä enää mikään muu kuin tämä sote-kanta. Onko perussuomalaisilla jotakin puolueita, joiden kanssa ei missään nimessä voida mennä hallitukseen, joiden kanssa ei voida mennä hallitukseen? No minä arvelen, että kokoomusta ei erottaisi vihreistä edes sote-kanta, jos vihreät sattuisivat olemaan tässä hallituksessa. Onko puolueita, joiden kanssa perussuomalaiset eivät tekisi yhteistyötä? Minun mielestäni ei. Oma näkemykseni ja tavoitteeni on se, että perussuomalaiset on asialähtöinen puolue, joka tekee yhteistyötä kenen tahansa kanssa silloin, kun se edistää meille tärkeitä kysymyksiä. En pidä kovin järkevänä sitä, että aikuiset ihmiset ilmoittavat ennen vaaleja, kenen kanssa ne tekevät tai ovat tekemättä yhteistyötä, kun kaikki kuitenkin ymmärrämme sen, että puolueen yhteistyökelpoisuus liittyy ennen kaikkea sen vaalituloksesta. Tähän kysymykseen täytyy palata eduskuntavaalien jälkeen. Perussuomalaisten täytyy tietenkin pyrkiä tekemään niin hyvä vaalitulos, että me olemme jo senkin takia varten otettava hallitusneuvottelukumppani. Juuri näin. Milloin perussuomalaiset olisi pääministeripuolue? No, suomalaisen poliittisen kulttuurin mukaisesti perussuomalaiset ovat pääministeripuolue silloin, kun perussuomalaista tulee kaikkein suurin puolue. Perussuomalaisten kannatuksessa on mielenkiintoista se, että niille teemoille, joita me yksin ajamme suomalaisessa puoluekentässä, on monissa tapauksissa kansalaisten enemmistön tuki. Luulen kuitenkin, että ihmiset eivät välttämättä ole aivan riittävän kriisitietoisia. Eivätkä oikein hahmota sitä, että vaikka he sinänsä ovat perussuomalaisten kanssa monista asioista aivan samaa mieltä, niin ei ole täysin selkeää se, minkä mittaluokan asioista on kysymys. Viittaan ennen kaikkea maahanmuuttopolitiikkaan liittyviin kysymyksiin tai esimerkiksi viime aikoina esillä olleeseen laittomille maassaolijoille tarjottavaan terveydenhuoltoon tai työvoiman saatavuusharkinnan poistamiseen. Meidän kannatuspotentiaalimme on huomattavan suuri. En usko, että Suomi eroaa ratkaisevasti muista Länsi-Euroopan maista, jossa perussuomalaisten kaltaiset tai huomattavasti perussuomalaisia radikaalimmat puolueet ovat nousseet 20% paremmalle puolelle kannatuslukemissa. Luulen myös, että meidän täytyy entistä paremmin pyrkiä avaamaan asioiden välisiä yhteyksiä äänestäjille. Viittasin tuossa aiemmin siihen, että perussuomalaisia usein läksytetään siitä, että puhumme vääristä asioista. Me emme puhu vääristä asioista, mutta ihmisille ei välttämättä aina aukea se, että me emme vastusta huonoa maahanmuuttoa siksi, että me olemme ikäviä ihmisiä tai haluamme kiusata maahanmuuttajia, vaan niiden negatiivisten vaikutusten vuoksi, joita huonolla maahanmuutolla on, niihin pehmeisiin ja hyviin asioihin yhteiskunnassa, kuten julkisen talouden kestävyyteen, terveyspalveluihin, kohtuuhintaiseen asumiseen tai kouluihin, jossa ihmisten lapset käyvät. Tämä on meidän suuri haasteemme ja luulen, että tämä on nimenomaan se kehittämissektori,
jolla me voimme olla vetoavampi ja houkuttelevampi vaihtoehto myös kaupunkilaisille äänestäjille, nuorille, koulutetuille ja naisille, jotka ovat meille perinteisesti olleet aika vaikeita äänestäjäryhmiä. Sitten hieman talouspolitiikasta. Tämän kysymyksen on lähettänyt nimimerkki Porvarillinen PS-äänestäjä Kaivopuistosta, ja luen sen suoraan. Soinin aikana perussuomalaiset oli objektiivisilla mittareilla arvioituna aivan kiistatta herravihainen vasemmistopopulistinen puolue, vaikka media ja viholliset halusivatkin leimata sitä oikeistopopulistiseksi tai jopa äärioikeistolaiseksi. Vasemmistolainen retoriikka on ollut myös uuden johdon aikana melko tavanomaista monissa perussuomalaisissa avauksissa. Onko perussuomalaiset mielestäsi oikea vai vasen? Tähän kysymykseen valitettavasti ei ole yksiselitteistä vastausta. Puhuin tuossa aiemmin siitä, mitkä ovat meidän äänestäjillemme kaikkein keskeisimpiä teemoja. Samalla nämä keskeiset asiakokonaisuudet, maahanmuutto, kansallisvaltio, yrittäminen, ne ovat niitä tekijöitä, jotka yhdistävät perussuomalaisten muuten varsin hajanaista tai sanotaan monimuotoista äänestäjäkuntaa ja jäsenkuntaa. Tämä tietynlainen hajanaisuus ulottuu myös meidän toimijoihimme, kansanedustajimme, kunnan valtuutettuihimme. Sitten kun poistutaan näiltä keskeisiltä meitä yhdistäviltä alueilta ja mennään perinteisen oikeisto-vasemmistoakselin kysymyksiin, esimerkiksi sosiaaliturvan absoluuttiseen tasoon, työmarkkinakysymyksiin, ei enää löydy sellaisia selkeitä joko oikealle tai vasemmalle sijoittuvia linjauksia, jotka tyydyttäisivät edes suurinta osaa meidän äänestäjäkunnastamme. Ja minun oma näkemykseni on se, että tämä tosiasia täytyy hyväksyä. Meidän täytyy pitää fokus niissä asioissa, jotka mahdollisimman suuri osa meidän jäsenistöstämme ja kannattajistamme jakaa. Kun taas sitten esimerkiksi verotukseen tai työmarkkina-asioihin liittyvissä asioissa meidän pitäisi pyrkiä olemaan kompromissihakuinen keskilinjan kulkija, koska ei näihin kysymyksiin ole yhtä ja oikeaa tai yhtä ainoaa mahdollista ratkaisua. Kyllä Suomi tulee toimeen hiukan vasemmistolaisemmalla veropolitiikalla tai hiukan oikeistolaisemmalla veropolitiikalla. Nämä eivät ole suomalaisen yhteiskunnan kannalta minun mielestäni millään tavalla kohtalon kysymyksiä. Ne talouspoliittiset periaatteet, joita itse kannatan, on se, että ensinnäkin julkisen talouden pitää elää suusäkkien myöten. Me emme voi vuodesta ja vuosikymmenestä toiseen kuluttaa enemmän kuin me ansaitsemme. Me emme voi paikata jatkuvaa budjettialijäämää velanotolla. Tämä ei ole pelkästään periaatteellinen kysymys, vaan Suomi käyttää velanhoitokuluihin vuodessa lähes yhtä paljon rahaa kuin se käytti siirtolaiskriisin pahempana vuonna 2015. Tämä tapahtuu joka vuosi ja se raha on pois niistä perustoiminnoista, jotka ovat julkisen vallan vastuulla. No sen lisäksi, että täytyy elää suusäkkiä myöten, eli kulutus, absoluuttinen kulutus ei saa ylittää sitä, mitä ansaitaan, niin meidän pitää pystyä priorisoimaan paremmin sitä, mihin me käytämme sen, mitä meillä on. Ja tässä suhteessa perussuomalaiset eroavat hyvin voimakkaasti sekä perinteisestä oikeistosta että vasemmistosta. Itse näkisin, että keskeinen demareita ja kokoomusta erottava asia ei niinkään ole se, että tuhlataanko. Kumpikin puolue on erittäin halukas tuhlaamaan julkista rahaa toissijaisiin menoihin, kuten esimerkiksi eurooppalaiseen integraatioon tai maahanmuuttoon ennen kaikkea. Niiden ero on lähinnä siinä, että siinä missä sosiaalidemokraatit haluavat rahoittaa tai itse tuottaa niitä toissijaisia toimintoja suoraan valtion rahalla, niin kokoomus haluaa sijoittaa sinne väliin yksityisen sektorin vetämään omat voittonsa välistä. Tämä näkyy erittäin hyvin vuoden 2015 syksyllä, jolloin kuin tyhjästä ilmaantui erilaisia keinottelijoita ja yrittäjiä, jotka käyttivät hyväkseen Suomeen tullutta siirtolaisvyöryä. Alkoi tällainen turvapaikkabisnes, perustettiin vastaanottokeskuksia
joista veronmaksaja maksoi hillittömiä summia ja usein ylihintaa. Ja sitten kolmas tekijä, sen lisäksi, että eletään suusäkkiä myöten ja pystytään priorisoimaan paremmin, mikä on keskeistä ja mikä ei, niin sitä säkkiä eli jaettavaa pitää myös pystyä kasvattamaan. Tämä tarkoittaa sitä, että pitää olla tuottavaa työtä, tuottavia työpaikkoja enemmän Suomessa. Suomi, kuten tiedämme, on edelleen vientivetoinen talous. Ja meidän vientiteollisuutemme on suurelta osin hyvin energiaintensiivistä. Ja tässä kohdassa aivan keskeisessä roolissa on energiaverotus, ympäristöpolitiikkaan liittyvät velvoitteet, se miten Suomi osallistuu Pariisin ilmastosopimuksen edellyttämiin päästötavoitteisiin ja nimenomaan EU:n taakanjakomekanismin puitteissa. Suomessa ei aina oikein haluta ymmärtää sitä, miten pieni maa Suomi on globaalissa mittakaavassa. Meidän hiilidioksidipäästöjemme osuus maailman päästöistä on 1,5 promillen luokkaa, mutta jos luetaan lehtiä tai kuunnellaan vasemman laidan poliitikkoja, saa usein sen mielikuvan, että Suomi on vastuussa siitä, että jäätiköt sulavat tai että maanviljelys muuttuu mahdottomaksi lämpimämmillä vyöhykkeillä. Ilmastonmuutos on tosiasia ja ilmasto-ongelmat ovat todellisia, mutta ne ovat globaaleja haasteita. Suomi ei pysty niitä yksin ratkaisemaan. Ja jos Suomi tekee itsestään ympäristöpoliittisilla tai energiapoliittisilla linjauksilla mahdottoman paikan yrityksille toimia, jos täältä lähtee tuotanto pois, niin se tuotanto siirtyy jonnekin muualle, jossa se on kannattavampaa. Ja se on näissä paikoissa usein kannattavampaa juuri siksi, että niissä maissa vähemmän välitetään tai ollaan vähemmän kunnianhimoisia päästötavoitteiden kanssa. Eli lopputulos on myös globaalisti ajateltuna huonompi. Eli kyllä, Suomen pitää osallistua talkoisiin, mutta Suomen pitää osallistua talkoisiin oikeudenmukaisen laskukaavan mukaan, mikä ei tällä hetkellä ole asianlaita. Sitten muutama kysymys, joihin toivon hyvin lyhyttä vastausta, ehkä 2 virkettä maksimissaan. Pitäisikö verotuksen progressiota keventää? No verotuksen kaksi virkettä, yritän tiivistää. Verotuksen progressiollahan pyritään tasaamaan tuloeroja, mutta tämä tuloerokysymystä lähestytään usein vähän väärästä kulmasta, koska tuloerojen kasvu voi johtua siitä, että eniten tienaavat entistä enemmän, mutta ongelmahan on se, että vähiten tienaavat liian vähän. Eli tuloerot eivät sinänsä ole ongelma, vaan se, että meillä on liikaa köyhiä ihmisiä. Olisin seuraavaksi kysynyt tuloerojen kasvusta, mutta vastasit siihen. No se liittyy kiinteästi tähän. Tämä veroprogressio, sen pitää olla kohtuullinen. Se, että ihminen tekee enemmän, niin sen pitää palkita. Ihmisen pitää saada kohtuullinen korvaus siitä, että hän tekee töitä. Ja veroprogressiolla ei pidä vesittää ihmisten halua yrittää enemmän. Sitten kertoisitko lyhyesti oman ja puolueen kannan perintöveron poistoon? No, perintövero aiheuttaa usein kohtuuttomia ja epäoikeudenmukaisia tilanteita, varsinkin silloin, kun kyse on peritystä kiinteästä omaisuudesta, tyypillisesti asunnoista, jolloin perintöverot saattavat olla niin kovia, että se pakottaa myymään tämän omaisuuden. Itse pidän perintöveroa epäoikeudenmukaisena, koska siinä verotetaan jo moneen kertaan verotettua omaisuutta. Puolueessa tästä, aivan kuten kaikissa muissakin puolueissa, on tietysti vaihtelevia mielipiteitä, mutta yksimielisyys ehkä vallitsee siitä, että jollain tavalla pitäisi korjata ainakin näitä nykyiseen perintöveromalliin liittyviä epäkohtia, nimenomaan sen tavallisen perijän kannalta, joka ei peri käteistä, vaan esimerkiksi sellaisia kiinteistöjä, joilla on hänelle tunnearvoa. Sitten eläkeläisiin, joihin tuossa jo viittasitkin. Rinne ja demarit ovat ehdottaneet 100 lisää eläkkeisiin, tuonne 1400 alle jääviin eläkkeisiin. Mitä mieltä olet tästä eläkeläispopulismista? Niin, tämä on valitettavaa, että tämä kysymys herää kaikkien vaalien alla ja epäilemättä vaalien alla tullaan taas puhumaan myös taitetun indeksin poistamisesta. Tässä pitäisi
katse kiinnittää niihin eläkeläisiin, jotka oikeasti joutuvat miettimään sitä, että ostavatko he ruokaa vai lääkkeitä. Tässä maassa on oikeasti erittäin, erittäin pienellä rahalla toimeen tulevia ihmisiä, tai jotka oikeastaan eivät tule toimeen. Ja ne ovat tyypillisesti juuri tuota kansaneläkkeellä olevia naisia ja näin edelleen. Mutta ei pidä myöskään luoda sellaista mielikuvaa, että eläkeläiset ryhmänä ja kokonaisuudessaan olisivat erityisen pahoinvoiva ryhmä. Meillä on myös hyvin paljon eläkeläisiä, suurin osa itse asiassa kaikista eläkeläisistä, jotka tulevat aivan hyvin toimeen. Että se katse pitäisi kohdistaa siihen porukkaan, joka ei tule toimeen, ja lakata harrastamasta tällaista eläkepopulismia lupaamalla kaikille lisää, koska kaikki tietävät, että meillä ei tämmöisiin ratkaisuihin ole varaa. Kyllähän Rinnekin sitten lievensi näitä lausuntoja, että tämä on pitkän aikavälin tavoite. Ja no, kannattaako siitä sitten puhuakaan näissä vaaleissa, koska ei Rinne pääministerinä ehdi kuitenkaan toteuttaa niitä, jos ne ovat pitkän aikavälin tavoitteita. Näyttää siltä, että demareilta tulee joka viikko useampi aika populistinen ehdotus eri väestöryhmille lupauksia. Huumeista. Ympäri Suomea, mutta ehkä erityisesti Uudellamaalla, nuorten keskuudessa huumeiden käyttö jopa lisääntyy. Lisäksi voidaan ajatella, että tietynlainen huumemyönteisyys koko yhteiskunnassa on lisääntynyt, esimerkiksi mediassa. Toisaalta monet tahot ovat esittäneet, että miedoimmat huumeet pitäisi jopa laillistaa. Mitä itse ajattelet tästä ja mitä ylipäätänsä leviävän huumeongelman eteen voisi tehdä? Joo. No, itse en ole tämän, varsinkaan rikosseuraamusten osalta, en ole tämän alueen asiantuntija, mutta se, mitä lehdistä on voinut huumeisiin liittyviä oikeudenkäyntejä seurata, niin tämäkin näyttää olevan aika kansainvälistä toimintaa. Eli huumebisnes on aika suurelta osin kaupunkiseudulla meillä maahanmuuttajien harrastamaa bisnestä, johon sitten vedetään mukaan suomalaisia teinejä. No, tähän tietysti tilannetta voidaan auttaa normaalilla maahanmuuttopoliittisella tai ulkomaalaispoliittisella toimenpiteellä ja pyrkiä poistamaan näitä ihmisiä maasta mahdollisimman tehokkaasti. Itse suhtaudun kaikkiin huumeisiin hyvin kielteisesti. Meillä usein vedotaan siihen, että kun meillä alkoholi on jo sallittu huume, niin millä logiikalla kannabis ei ole. No, itse näen kyllä, että alkoholikin on melkoinen ongelma. Alkoholi on yksi suurimmista suorista ja epäsuorista tappajista Suomessa ja koko länsimaailmassa. Ja on täysin selvää, että kun meidän kulttuurimme, no ei se nyt ole rakentunut alkoholin varaan, mutta alkoholilla on hyvin merkittävä rooli ollut pitkään meidän kulttuurissamme, niin mitään uutta kieltolakia sen suhteen tietenkään ei kannata pyrkiä rakentamaan, mutta se, että meillä on jo alkoholin kaltainen ongelma, ei ole kyllä mikään peruste pahentaa ongelmaa tuomalla lisää tai madaltaa kynnystä ryhtyä käyttämään myös muita päihdyttäviä aineita. Huumerikollisuudesta muihin rikoksiin. Oikeus langettaa hyvin lieviä tuomioita, erityisesti seksuaali- ja väkivaltarikoksiin. Ja kansan oikeustaju on hieman erilainen. Lukuisten kyselyiden mukaan lähes kaikki suomalaiset ovat sitä mieltä, että erityisesti seksuaalirikoksissa rangaistusten pitäisi olla paljon merkittävämpiä. Miksi näitä tuomioita ei onnistuta koventamaan? Onko poliitikoilla ylipäätänsä välineitä tehdä niin? On tosiaan mielenkiintoista, että Suomessa ainoa taho, jonka oikeusturva on täysin kunnossa, on verottaja. Verottajaa ei saa huijata. Huumerikokset ovat ehkä toinen rikollisuuden alue, jossa rangaistukset ovat melko ankaria olleet. Meillä verottajan huijaamisesta tai nuuskan salakuljettamisesta saa paljon kovemman tuomion kuin ihmisen fyysisestä vahingoittamisesta, mikä on todella omituista. Kuten sanoit, ei Suomesta löydy ihmisiä, joiden mielestä ehdolliset vankeusrangaistukset raiskauksista tai seksuaalisesta hyväksikäytöstä olisivat kohtuullisia. Mutta jostain syystä tälle asialle ei koskaan tapahdu mitään. Kun tulee oikein mieltä kuohuttavia yksittäistapauksia, kuten tämä tapaus, jossa irakilainen turvapaikanhakija käytti 10-vuotiaista tyttöä hyväkseen, mikä ei oikeuden mukaan ollut raiskaus, niin tulee tietysti paljon kohua ja poliitikot jyrähtelevät, mutta silti näyttää kuitenkin poliitikolla olevan sellainen
suoranainen yritys olla tekemättä mikään, millä olisi mitään vaikutusta. Meillä oikeusministeri esitti toimenpiteenä sitä, että korotetaan rikoksista annettavia maksimirangaistuksia, mikä on täysin hyödytön toimenpide, koska tuomioistuimet eivät tällä hetkelläkään langeta maksimirangaistuksia kenellekään. Minimirangaistuksia pitäisi korottaa. Ja tietenkin pitäisi myös pyrkiä suojelemaan lapsia siten, että lainsäädäntö määrittelisi tiettyä ikää nuorempaan henkilöön kohdistuvat seksuaaliset teot aina raiskaukseksi, jolloin ei tarvitsisi pohtia sitä, onko 10-vuotias uhri tehnyt vastarintaa riittävän äänekkäästi tai voimallisesti vai ei. No tässä perussuomalaisilla on täysin selkeä kanta ja kriminaalipolitiikka on varmaankin yksi politiikan sektori, jossa meillä on laaja yksimielisyys puolueessa ja meillä on oikea poliittinen tahto tehdä sille asialle jotain. Ja me pystymme koska tahansa laatimaan hyvin yksityiskohtaisen lainsäädäntöohjelman, jolla tätä tilannetta pyritään parantamaan. En tiedä, liittyykö tämä Suomen tietyllä tavalla, tai Suomeen on juurtunut, Suomessa on pitkän aikaa ollut tämmöinen meidän kulttuurissamme semmoinen väkivaltainen pohjavire, että niin kuin fyysiseen koskemattomuuteen kohdistuvia loukkauksia on katseltu vähän läpi sormien ja ajateltu, että pojat ovat poikia ja niistä on aina tuomittu melko lieviä rangaistuksia. Minun mielestäni ihmisen fyysinen koskemattomuus, oli kyse miehestä tai naisesta, varsinkin lapsesta, niin sen pitäisi olla kaikkein pyhin oikeus hyvä, jota tuomionlaitos, oikeuslaitos, rikosseuraamuskäytäntö kaikkein voimallisimmin puolustavat, mutta tänä päivänä asia ei ole näin. Perussuomalaisia on perinteisesti pidetty jopa ympäristövastaisena puolueena. Tämä ei taida pitää paikkaansa ja nyt puolue on myös julkaisemassa eduskuntavaaleihin ympäristöpoliittista ohjelmaa. Mutta kuinka ympäristötietoinen olet itse? No, mä toivoisin, että ympäristöasioissa ihmiset poseeraisivat vähemmän ja julistaisivat vähemmän ja omalla toiminnallaan tekisivät sen oman osuutensa. Itse yritän kutistaa omaa hiilijalanjälkeäni välttämällä auton käyttöä ja tekemällä kaikki matkat pyörällä tai julkisilla kulkuvälineillä. Suosittelen kaikille samaa, se on mukavaa ja käytännöllistä ja ympäristöystävällistä. Monessa tapauksessa vasemman laidan retoriikka ja toiminta eivät ole sopusoinnussa keskenään. Talouden globalisaatio nimenomaan on vahingollista ympäristötavoitteille. Se, että meillä tavarat liikkuvat vapaasti, tarkoittaa sitä, että niitä tuotetaan siellä, missä se on halvinta, ja kuskataan jonnekin kauas, joka synnyttää liikenteen päästöjä. Sitten on tietysti tämä vihreiden perinteinen ydinvoimavastaisuus, joka sotii suoraan päästötavoitteita vastaan. Tästä oli itse asiassa erittäin hyvä keskustelu eilen Helsingin kaupunginvaltuustossa. Täytyy antaa hiukan tunnustusta siinä, että vihreissäkin on se oma käytännöllinen siipensä, joka on pystynyt vapautumaan sitä ideologisesta ydinvoimavastaisuudesta ja näkemään sen, että ympäristön kannalta ei ole yhtään parempi asia, jos me poltamme puuta, vaikka puu kuulostaa ajatuksena kivalta, jos me luovumme kivihiilestä. Että tässä historian ja teknologisen kehityksen vaiheessa en näe, että ydinvoimalle olisi vaihtoehtoja, jos me aiomme täyttää maailman kasvavat energiatarpeet ja toisaalta pysyä omissa, saavuttaa omat ilmastotavoitteemme. Alkuperäinen kysymys. Kyllä, minä olen mielestäni aika ympäristötietoinen, mutta tosiaan tehdään sellaista politiikkaa erilaisilla sektoreilla, joilla on vaikuttavuutta ympäristön näkökulmasta. Tästä päästään aika lyhyelläkin aasinsillalla taas maahanmuuttokysymyksiin, kun meillä valitetaan Suomessa, että meillä väestö vähenee. No, kehittyneissä maissa, kuten Suomessa, ihmisen hiilijalanjälki on kaikkein korkein maailmassa, eikä ole ympäristön kannalta hyvä asia, että tänne siirretään lisää kuluttajia sieltä, missä ihmisten jalanjälki on pienempi.
Sitten jatkamme hieman henkilökohtaisemmilla kysymyksillä, sillä ihmiset ovat hyvin kiinnostuneita Jussi Halla-ahon persoonasta. Millaista on olla puheenjohtaja? Mikä on siinä kaikista kivointa ja mikä tyhmintä? No kaikkien tyhmintä on varmaan se, että ei ole aikaa harrastaa, eikä ole oikein sellaista omaa aikaa riittävästi, mutta se tulee viran puolesta ja olin siihen toki varautunut. Tämä on tämä vaihe omassa elämässäni ja se jossain vaiheessa loppuu tietysti ja sitten tulee jotain muuta. Kaikkien mukavinta tässä on se, että vaikka minua nyt yleensä pidetään vähän epäsosiaalisena ihmisenä, niin kyllä minä oikeasti tykkään tavata mukavia ihmisiä ja tämä on antanut tilaisuuden matkustaa sellaisiin paikkoihin, varsinkin kotimaassa, jonne ei muuten tulisi mentyä. Aina kun on lähtö jonnekin maakuntaan, niin etukäteen vähän ajattelee, että taasko sitä pitää mennä ja olisipa mukavampaa jäädä kotiin, mutta aina takaisin tullessa on semmoinen olo, että olipa mukavaa käydä siellä. Tämä ei välttämättä ole aina kauhean kivaa hommaa, mutta musta on äärimmäisen mielenkiintoista. Ja vaikka tämä on ehkä vähän kliseistä, niin tämä on monessa suhteessa niin kuin, tämä on rikastuttava kokemus ollut itselleni. Sitten tällainen kysymys on hyvin yleinen. Voisitko alkaa kirjoittaa taas blogia? Joo, minä olen pitänyt blogia aika pitkään. Aloitin blogin pitämisen ennen kuin blogeja nykyisessä mielessä kauhean laajasti harrastettiin. Ja jossakin vaiheessa tulee väistämättä se, että inspiraatio vaikuttaa juuri sitä kanavaa pitkin loppuun. Ja itse olin vuosien ajan kirjoittanut mielelläni sellaisista vähän niin kuin pinnan alla olevista hiljaisista signaaleista yhteiskunnassa. Pyrkinyt analysoimaan sellaisia pieniä merkkejä erilaisista asioista. Mutta sitten 2015, niin kuin muistamme, kaikki vyöryi päälle tämän siirtolaiskriisin myötä. Ja asiat tapahtuivat erittäin nopealla tempolla. Yritin aluksi kirjoittaa siitä ja esittää analyysejä, mutta koska olen aika hidas kirjoittaja, niin nämä kaikki, mitä sanoin, vanheni jatkuvasti päivässä tai kahdessa, olisi pitänyt aloittaa taas alusta. Ja kyllä minä varmasti jossain vaiheessa taas alan kirjoittamaan sitten, kun inspiraatio palaa pidempään kirjoittamiseen, mutta ei pidä minun mielestäni pyrkiä väkisin tekemään sellaista, mikä ei tunnu juuri sillä hetkellä luontevaa, koska sitten se lopputulos ei tyydytä omaa itseä eikä se tyydytä ketään muutakaan. Ja jokapäiväisiä ajatuksiasi voi seurata aika monessa muussakin paikassa, kuten Facebookissa ja Twitterissä. No näin. No sitten työperäistä maahanmuutosta. Viime päivinä saatavuusharkinnasta luopuminen on jälleen ollut tapetilla ja muun muassa tietyt järjestöt ovat olleet tällä kannalla, puhumattakaan sitten eduskuntapuolueista. Saatavuusharkinnan poistoa vaaditaan, koska työvoimapulamme on jälleen kerran huutava. Mitä mieltä olet, saataisiinko metro kulkemaan ottamalla maahanmuuttajia lisää tai pitääkö Suomen siivoista 100% olla osa-aikaisia maahanmuuttajia? Minusta tuntuu, että pääministeri Sipilällä ja monella muullakin on hiukan puutteellinen käsitys siitä, mikä on lainsäädännön nykytila. Pääministeri on puhunut, että saatavuusharkinnasta pitää luopua, koska Suomi tarvitsee osaajia. Mutta saatavuusharkinnalla pyritään nimenomaan estämään sellaisten ihmisten tuloa, joilla ei ole tosiasiallisia edellytyksiä työllistyä suomalaisilla työmarkkinoilla. Osaajat ja asiantuntijat eivät ole tällä hetkelläkään saatavuusharkinnan piirissä. Lisäksi alueelliset ELY-keskukset ovat jo tehneet lukuisia poikkeuksia saatavuusharkinnan piirissä olevien ammattiryhmien osalta. Tänne pääsee tällä hetkellä jo erittäin helposti paitsi osaajat, niin myös vähemmän osaavat ihmiset. Ja tyypillisimpiä ammattia, joihin saatavuusharkinnan puitteissa tällä hetkellä tullaan, ovat laitossiivoojat. Eli kyse ei todellakaan ole mistään korkean osaamisen maahanmuuttajista. Saatavuusharkinnalla pyritään estämään
massamittaista kouluttamattoman halpatyövoiman maahantuontia. Ruotsi on ainoa verrannollinen maa, joka on luopunut kokonaan saatavuusharkinnasta, ja siellä kokemukset ovat olleet erittäin huonoja. Työvoimapula niillä aloilla, joissa työvoimapulaa on ollut, eli tyypillisesti korkean osaamisen alueet, niillä työvoimapula on säilynyt täysin ennallaan. Sen sijaan niin sanottua työvoimaa on tullut sellaisille aloille, jotka ovat jo täynnä työttömiä, työtä hakevia maahanmuuttajia. Ja lisäksi se, että viranomaiset eivät suorita tällaista saatavuusharkintaa, johtaa siihen, että näitä työpaikkoja myydään tulijoiden lähtömaissa. Eli ihminen maksaa maassa X siitä, että hänelle annetaan, hän saa työpaikan joltain aiemmin saapuneelta siirtolaiselta Suomessa tai Ruotsissa. Hän tulee sinne maahan, saa kurjaa palkkaa, lyhentää sillä palkalla tätä velkaa sille työnantajalle. Ja kyse on käytännössä orjatyöstä. Sitä esiintyy Suomessa nyt jo sellaisilla aloilla, jotka tyypillisesti työllistävät vähän koulutettuja maahanmuuttajia, kuten etniset ravintolat ennen kaikkea. Oma näkemykseni on se, että saatavuusharkintaa pitäisi tiukentaa nykyisestä, ei lieventää, koska se nyt jo mahdollistaa sen, että meille muuttaa ihmisiä, joiden palkka ei riitä elämiseen ja joiden palkanmaksu on osittain ulkoistettu käytännössä veronmaksajalle erilaisten tulonsiirtojen muodossa. Työperäisen maahanmuuton ei pidä olla taloudellinen taakka vastaanottavalle yhteiskunnalle. Veronmaksajat voivat, ihmiset, jotka työllistävät itsensä, elättävät itsensä ja osallistuvat yhteiskunnan tai julkisen vallan rahoituspohjan ylläpitämiseen, niin ovat tietenkin, no eivät laajassa mitassa, mutta sanotaan, että tällainen maahanmuutto ei ole taloudellisesti huono asia, mutta tämä ei kuvaa kovin hyvin tämänhetkistä työperäistä maahanmuuttoa. Hieman lisää maahanmuutosta. Olemmeko perussuomalaisissa sitä mieltä, että Suomen olisi syytä lopettaa kokonaan niin sanottu humanitaarinen maahanmuutto? Humanitaarinen maahanmuutto on kokemusperäisesti huono asia Suomelle. Minun mielestäni tavoitteen pitäisi olla se, että Suomi ei harrastaisi sitä ollenkaan. Sitten jos meillä on käyty keskustelua siitä, että pitäisikö suosia kiintiöpakolaisia, jotka esimerkiksi UNHCR on jo todennut suojelun tarpeessa oleviksi, vai pitäisikö painopisteen olla tänne spontaanisti tulevissa turvapaikanhakijoissa. No tämä on ihan relevanttia keskustelua, mutta sitten pitää myös kysyä, että onko Suomen kannalta hyvä asia tai maailman kannalta hyvä asia, että Suomi harrastaa kumpaakaan. Onko pakolaisuuden kaapuun puettu siirtolaisuus oikeasti hyvä asia? En usko, että kenelläkään on mitään sitä vastaan, että yksittäisiä ihmisiä muuttaa. Näin on aina tapahtunut. Mutta pakolaisuudessa ei ole kyse yksittäisten ihmisten muuttamisesta. Siinä on kyse kansainvaelluksista, jolla on huomattavia vaikutuksia paitsi talouteen, paitsi sosiaalisiin kysymyksiin ja yhteiskuntaan. Eli koko tämän maan ja voidaan sanoa, että länsimaisen sivilisaation jatkumiseen. Kun me tiedämme, mikä väestökehitys täällä on, ja me tiedämme, miten tietyistä kulttuuripiireistä tulevien maahanmuuttajien osuus kasvaa jatkuvasti, paitsi uusien tulijoiden myötä, niin myös paljon korkeamman syntyvyyden myötä. Nämä ovat vähän sellaisia kysymyksiä, että niitä ei ole korrektia nostaa esille, ja niiden esittäjät leimataan usein ties miksi. Mutta luulen, että jos kysymys esitetään kaikessa alastomuudessaan tavalliselle kansalaiselle, että haluatko, että meidän yhteiskunnassamme on niin ja niin monen vuosikymmenen jälkeen esimerkiksi muslimienemmistö, niin kuinka moni vastaa tähän rehellisesti, että kyllä. Mutta tätä kysymystä poliitikot ovat hyvin haluttomia esittämään ihmisille. Kyllä, kansalaisille ei selvästikään ole aivan selvää, että mihin tämä väestökehitys menee. Mm. Nämä hurjat prosentit, niin ei niitä kukaan tunnu oikein uskovan, kun niistä tuolla kentällä mainitsee. Niin. Tällä hetkellähän Suomessa on suhteessa vähemmän maahanmuuttajia kuin monessa muussa maassa, esimerkiksi Ruotsissa. Mutta jos heidän osuutensa kasvaa kaiken aikaa, niin missä se katto sitten on? Mm.
Että sanotaanko jossain vaiheessa, nyt meillä on riittävästi maahanmuuttajia, ja jos sanotaan, niin mitä sille asialle sitten tehdään? Lopetetaanko silloin maahanmuutto kokonaan? Tässäkin täytyy ymmärtää se, miten pieni Suomi on ja miten suuri maailma on. Miten paljon halukkaita tulijoita maailmalla on Eurooppaan. Ja kun puhutaan tästä väestökehityksestä, niin ne lukemat, mitä voidaan nähdä monissa Länsi-Euroopan maissa, ovat aika häkellyttäviä. Että miten pieneksi on käynyt vaikkapa Ruotsissa sellaisten ihmisten enemmistö, jotka ovat itse syntyneet Ruotsissa ja joiden vanhemmat ovat syntyneet Ruotsissa. Ja tämä muutos on tapahtunut muutamassa vuosikymmenessä. Ja se tulee tapahtumaan muutamassa vuosikymmenessä myös Suomessa. Muistan hyvin, miten joskus 10-15 vuotta sitten Suomessa ylpeiltiin sillä, että meillä ei ole, me olemme onnistuneet maahanmuuttajien integroimisessa, koska meillä ei ole sellaisia maahanmuuttajaenemmistöisiä lähiöitä kuin vaikkapa Tukholman Tensta tai Rinkeby. Mutta tämähän johtui vain siitä, että meillä ei ollut silloin riittävästi maahanmuuttajia muodostamaan enemmistöä mihinkään. Nyt hiukan myöhemmin juuri uutisoitiin, että Turun Varissuolla yli 50% asukkaista on maahanmuuttajataustaisia. Että tämä on vääjäämätön kehitys. Jos tietyn väestöryhmän osuus kasvaa kaiken aikaa, niin jossain vaiheessa se on 100%, jos ei sitä pysäytetä. Ja kysymys on, että pysäytetäänkö se aiemmin vai pysäytetäänkö se sitten, kun on liian myöhäistä enää tiedä mitään. No, mikäli leikimme hetken aikaa idealisteja ja kuvitellaan, että tällainen maahanmuutto voitaisiin Suomeen kokonaan lopettaa, olisiko perussuomalaiset siinä tapauksessa valmis harkitsemaan jonkinlaisia kehitysmäärärahojen lisäyksiä, paikan päällä auttamista tai ylipäätänsä globaaleihin ongelmiin paneutumista? Minun mielestäni Suomen on syytä olla aktiivinen maailmalla, koska vaikka mitä kansallisia tai Euroopan laajuisia toimenpiteitä tehtäisiin maahanmuuton tai rajojen hallitsemiseksi, niin on tietysti aika työlästä ja resursseja vievää pyrkiä fyysisesti estämään ihmisten maahantuloa. Se on mahdollista, toisin kuin monet ihmiset kuvittelevat, mutta se on kallista. On Suomen etu ja koko Euroopan etu, että meidän lähialueemme ja koko maailma voi niin hyvin kuin mahdollista. Mutta toisen maailmansodan jälkeen harrastettu kehitysapu ei ole johtanut kovin hyviin tuloksiin. Sillä on saavutettu lähinnä sellaisia pistemäisiä hyviä tuloksia yksittäisissä kohteissa. Mutta jos ajatellaan kokonaiskuvaa vaikkapa Afrikassa, joka on ollut kaikkein keskeisin kehitysavun saaja ja myös kaikkein tärkein siirtolaisuuden lähde muulle maailmalle, niin kyllähän se kehitys on ollut aika heikkoa. Ja kehitysavulla on ennen kaikkea lamautettu ja tuhottu yritteliäisyyttä ja kotimaista tuotantoa näissä maissa. Suhtaudun varovaisen optimistisesti siihen, mitä Kiina on tällä hetkellä tekemässä. Vaikka Kiinaan toki liittyy meidän kannaltamme monenlaisia muita haasteita, niin se on ottanut aktiivisen roolin Afrikassa. Sitä voidaan kutsua uuskolonialismiksi, mutta kiinalaisilla on ollut lähtökohtana se, että tehdään investointia, jotka hyödyttävät paitsi sitä investoijaa, niin myös paikallisia. Tietenkin se synnyttää poliittisia riippuvuussuhteita, mutta ehkä ne ovat kuitenkin pienempi ongelma sitten kuin se, että nämä alueet ovat tavallisen ihmisen kannalta elinkelvottomia, niin kuin ne ovat tänä päivänä, niin että ihmisten on pakko lähteä etsimään parempaa elämää jonnekin muualle. Kyllä meidän omalta osaltamme on syytä tehdä kaikkemme, jotta aasialaiset ja afrikkalaiset ja muutkin ihmiset olisivat mahdollisimman tyytyväisiä omissa maissaan. Se on ihmiskunnan etu ja se on Suomen oma etu. Selvä. Tässä olivat kaikki kysymykset tällä kertaa. Mukavaa, kun pääsit paikalle. Kiitos paljon. Kiitoksia kaikille katselijoille ja mainostusta sen verran, että ensi viikolla kanssani täällä on puolueen varapuheenjohtaja, kansanedustaja Laura Huhtasaari.